Herra on hyvä ja uskollinen, hänen vanhaa miestä auttaa monella tavalla. Kun minä mietin, että mitenhän minä taas tänne pääsen, soitin jo tänne Säilän puhelimeen. Siellä oli puhelin vastaan ja minä jätin sinne viestin, että minä tulen linja-autolla silloin ja silloin, joku tulisi vastaan. Ja sitten tänä aamuna minulle soitettiin, että minä menen Helsinkiin ja vien sinut sinne ja tuon pois sieltä kokouksesta. Ja hän toi minut ja vaivaa näki ihan Heinolasta saakka tuli ja toi minut tänne ja vie täältä kokouksesta pois. Sen jälkeen minä soitin uudestaan siihen Säilän puhelimeen, että ei tarvitse tulla vastaan. Ja minä löydän kyllä nyt tieni sinne ja täällä minä nyt olen. Kiitos Jumalalle. On armoa olla taas ja nähdä teitä täällä näin runsaasti. Teillä on niin pieni tämä rukoushuone, pitäisi olla puolta suurempi ainakin ja vähän enemmänkin vielä. Ja Herra olisi voimallisen täyteen saattamaan ja kuulijoita riittäisi. Mutta hyvä, että näinkin mukavasti mahdutaan sisälle ja täällä voidaan olla ja Herraa kiittää ja ylistää ja hänen puolensa kaikessa jälleen kääntyä. Kun minulta kysyttiin, että tulenko minä ja minä sitten lupasin tulla, niin kysyttiin heti, että mistä aiheesta aiot puhua. Minä olen hyvä, niin aikahan minä osaan vielä sanoa, mistä aiheesta minä. Kun tuota pitäisi panna ohjelmaan jollain tavalla, minä sanoin, että pankaa vaikka, että Jukka Rokka puhuu uskon sanaa. No en tiedä, ei se ihan sellainen tai noilla se otsake, siellä profetoimista jotakin kuulema pitäisi puhua, mutta minä nyt puhun sitä, mitä sydämelläni on ja uskon, että Herra jälleen auttaa. Ja minulla on hyvin lyhyt teksti täältä sellaisesta luvusta kuin 66 jae 6. Eikö tunnu oudolta? 666. Ja se on Jesajan kirjassa. Ja siinä sanotaan, että metelin ääni kaupungista, ääni temppelistä, Herran ääni. Siinä on tuo kuudes jae. Metelin ääni kaupungista, ääni temppelistä, Herran ääni. Siinä puhutaan kolmenlaisesta äänestä. Metelin äänestä, temppelin äänestä ja Herran äänestä. Kyllä tämä maailma on meteliä täynnä. Siinä on sitä vaikka minkä verran ja vaikka minkä äänissä. On metelinpitäjiä, metelioitsijoita, meluavia ihmisiä. Ei nykyaikana tarvitse mennä kuin ulos kadulle, niin kyllä kuulee jos jonkunlaista meteliä ja melua. Siellä on jos jonkunlaista pärinäpoikaa menossa motskareineen ja autot pitää kovaa meteliä ja melua ja kaikenlaista kuulee siellä, kun ulos menee. Jos menee sitten vielä, ei tarvitse nykyisin mennä muuta kuin avaa radion tai avaa television ja katsoa Salpausselälle tai Nakanoon Japanissa, niin kyllä on meteliä. Kyllä siellä huudetaan ja hurrataan ja siellä on sitten ääntä, jos jonkinlaista. Minäkin, vaikka olen uskovainen, olen vielä ollut kiinnostunut joskus kuuntelemaan urheilua. Varsinkin jos suomalaiset ovat mukana, niin kyllä tuntuu hyvältä, kun siellä suomalainen pinkoo vähän nopeammin kuin toinen. Pääsee maaliin vähän nopeammin kuin toinen ja saa kultamitalin, voiko se tuntuu hyvältä. Ei sen takia, että se meitä rikastuttaisi, kun ollaan niin köyhiä. Meillä on tavattoman suuri kiitos aihe Jumalaa kohtaan, että meillä on mitä syödä, mitä juoda, mitä päälle pukea. Ja jollei jollakin ole, niin niitäkin yritetään auttaa monella tavalla. Mutta kun ajatellaan muuta maailmaa, niin kyllä on tuskaa ja hätää. Kyllä on itkua ja vaikerointia ja valitusta. Miten paljon kuolee onnettomasti ihmisiä kaikenlaisiin onnettomuuksiin, kaikenlaisiin sairauksiin ja kurjuuteen, nälkään. Lapset kuolevat miljoonittain eri maissa. Hätää ja tuskaa on. Mutta kaiken keskellä on tällaista ääntä, jos jonkinlaista ääntä ja meteliä. Minäkin olen ollut sellainen metelin pitäjä 15 vuotta elämässäni. Ja kun sitten tulin uskoon ja läksin tuonne lähetyskentälle, niin eikös vaan pitänyt sinnekin trumpetti ottaa mukaan, että voi sielläkin vielä metelöidä vähän. Ja antaa trumpetilla sitten musiikkia ja säästää lauluja. Ja kun ei sekään riittänyt, niin piti ostaa vielä haitari ja sitäkin opetella soittamaan. Ja siinä sitä vasta ääntä lähti. Ja minä olenkin sellainen, että minä saan yleensä ääntä kaikesta. Mä olen oikein onnistunut siinä, että minä saan ääntä. Se on eri asia, minkälaista ääntä ja miten musikaalista ääntä. Ja kun minä saan ääntä tästä omasta kurkkutorvestanikin vielä näin vanhana, niin sekin on hyvin kyseenalaista, että onko se aina ihan tarkoituksellista huutamista vai tarpeetonta. Ja jotkut loukkaantuvat siihen, kun se aina huutaa ja rähisee siellä
Sillä on aina jotakin annettavana sellaista, mistä ei toiset tykkää. Mutta toiset tykkää sitä enemmän. Sehän se mukava onkin, että jotkut tykkää kuitenkin siitä huolimatta, toiset ei tykkää. Ja ei meistä kenestäkään kaikki tykkää. Mutta ei meidän tarvitsisi olla vallan tahallamme sellaisia metelin äänen aiheuttajia, vaan että yrittäisimme hyvin rauhallisesti elää ja toimia ja tehdä sitä, mikä on hyvää ja mikä on Jumalan tahdon mukaista, että Jumala meitä kaikissa auttaisi. Kun on kysymys tuosta temppelin äänestä ja kaikesta muustakin metelin äänestä tuolla Kaukoidässä lähetyskentillä, jo Kiinasta alkaen muistan sellaisia oikein erikoisia, vaikeitakin tilanteita, kyllä siellä oli ääntä. Kun me läksimme Kiinaan vuoden 1947 lopulla ja tulimme sitten 80-luvun alussa Kiinaan, Hongkongiin, niin kyllä siellä oli meteliä ja ääntä. Voi hirvittävä, se ihan pelotti, ihan tuntui vaikealta. Sitten tuli eräs henkilö, naishenkilö, hän oli korkea-arvoisen englantilaisen upseerin rouva, ja hän tuli eräänä aamuna meidän hyttiin ja sanoi, että anteeksi, oletteko pastori Kallio Suomesta? Minä sanoin, ei, en ole. Minä olen Rokka, minun nimeni on Rokka, Jukka Rokka, olen Suomesta, mutta en tunne Kalliota. Tässä hotellissa asuu pastori Kallio ja hänelle tuli tällainen kirje, että kun tässä on suomalaisia kauniita postimerkkejä, punaisen ristin merkkejä, niin saisinko minä nämä merkit? Minä olen hyvän aikaa, eihän minä voi teille antaa niitä merkkejä, kun ne on pastori Kalliolle, enkä mä tunne häntä edes. Ja samassa muistin, että minulla oli vaikka minkä verran postimerkkiä laukussani ja minä kaivoin niitä esille ja rouva ihastui tavattomasti ja pyysi niitä ja minä en saa ottaa niin paljon kuin haluaa. Mulla oli 2-3 isoa kirjakuorellista täynnä merkkiä. Joku antoi ja sanoi, että siellä Kaukoidässä kuulemma ostavat näitä merkkejä. Mutta niin, siinä merkin annosta minä jouduin sellaiseen metelin keskelle, että minä pelkäsin ihan. Tämä rouva sanoi, että minäkin olen kristitty, kuulkaa lähtekää minun kanssani tänä iltana tuonne rukouskokoukseen. Erään amerikkalaisen lääkärin kodissa on rukouskokous, hän on uskovainen lääkäri ja hän kerää postimerkkejä. Ehkä hän ostaa teiltä näitä postimerkkejä. No minä lupasin lähteä ja hän hienolla autollansa vei minut ja voi sitä, kun siellä oli 2-3 viikkoa yhtä mittaista meteliä, ammuntaa, räiskyntää ja pauketta, mitä ikinä voidaan irti saada. Uuden vuoden kiinalainen vastaanotto. Se oli hirvittävä. Se oli niin kauheita, että minua ihan pelotti istua sen autossa ja ajaa tuollaisen monta kilometriä kaupungin lävitse sinne lääkärin kotiin. Ja minä ajattelin, että voi totisesti, ei Suomessa koskaan tarvinnut kuulla tällaista meteliä, että kyllä on metelin ääntä kaupungissa. Ja siihen oli tottumista. Ja samoin oli tottumista sitten Kiinassa perillä, niin kyllä siellä oli meteliä, jos olisi jonkinlaista. Ja vaikeuttakin siellä syntyi. Mutta sitten siellä sai kuulla erikoisesti myöskin sitä temppelin ääntä. Kyllä se on toisenlaista kuin meidän kirkkojen kellot vauhaa täällä, niin se oli jollakin tavalla, sitä oli lapsuudesta tottunut jo kirkkoihin, jos lähellä oli, että siinä oli jotakin sellaista ihmeellistä kuin Jumalasta puhuvaa. Se puhutteli ja se kutsui, kirkon kellot kutsuivat kokouksiin ihmisiä, kirkkoihin ihmisiä, mutta siellä pakanakentillä, kun alkoi kuulla sitä Kiinassa ja Thaimaassa ja Japanissa, niin kyllä se otti monta kertaa ihan luontoon. Voi sitä hirvittävää rumpujen pärinää, kun ne hakkas niitä rumpuja ja pärisi, että kaikenlaisia esineitä, mitä ikinä, jos ei muuta, niin semmoisia pampukeppiä, niitä hakattiin. Ja hirvittävää meteliä ja huutoa sieltä kuului temppeleistä. Siellä ihan kuin epätoivoisesti etsittiin yhteyttä Jumalaan ja palveltiin epäjumalia, epäjumalain kuvia, niitä kumarrettiin, ääntä oli temppeleissä. Mutta ei mitään toivoakaan, että tuollaiseen ääneen olisi tullut vastauksia, kun heillä oli kuolleet jumalat ja niiden ääressä he jumaliansa kumartelivat. Erään kerran minä joudun sellaiseen tilanteeseen, että näin, että oli suuri kasa pääkalloja. Pääkalloja, valtava kasa, ja siinä palvottiin ja rukoiltiin niiden pääkallojen edessä. Kun oli polttohautauksen, niin pääkalloja oli sitten kerätty yhteen ja niiden puolesta rukoiltiin ja taisteltiin ja että niiden henget lopulta pääsivät rauhaan, jotka niissä kalloissa ovat asuneet ja sieltä käskyjä antaneet.
niin tuntui ihan toivottomalta ja avuttomalta, että voi totisesti kyllä pakanuus on pimeätä. Ja sitten siinä ympärillä kaikenlainen meteli ja pauhu ja rukous ja toivottomalta tuntuva avun huuto. Ihmiset huusivat apua, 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 rukoillen, pauhaten, pyytäen, mutta apua ei tule, kun ei ole sitä, joka kuuntelee. Kyllä se on ihan toista meidän mennä temppeleihin ja kuulla siellä temppelissäkin ääntä, vaikka temppeleissäkin on paljon turhaa ääntä. Mutta kun menee Jumalan palveluksiin ja oikein sydän kaipaa Herraa ja lähestyy Herraa, Herra lähestyy meitä. Kun me lähestymme häntä, hän on valmis lähestymään meitä ja vastaamaan meidän pyyntöihimme, mitä ikinä meillä mielessä onkaan. Hän kuulee meidän rukouksiamme ja hän vastaa meidän pyyntöihimme. Temppelissä, kun on kysymyksessä oikein Herran temppeli ja sinne mennään ja kuunnellaan Herran ääntä, niin Herra ilmestyy ja Herra puhuu. Me muistamme sen pienen pojan Samuelin, joka siellä temppelissä oikein makasi siellä ja kaipasi jotakin. Hanna oli kaivannut lasta ja hän oli kykenemätön siihen. Ja sitten kun Elkanalla oli toinen vaimo ja tämän kanssa tuli poikia ja tyttäriä, voi miten se oli hänestä mukavaa siitä vaimosta, mutta Hanna kadehti ja katsoi vieressä ja aikaa menee ja vuodet vierivät ja ei vaan tule lasta, ei tule lasta. Hän oli kykenemätön synnyttämään, mutta hän rukoilemalla rukoili, että Herra vastaisi hänen pyyntöönsä. Hän oli valmis viettämään aikaa rukouksia, menemään temppeliin ja puhumaan asioistansa. Ja heränä päivänä hän jälleen oikein rukoilee. Ja hän oli Jumalalle luvannut, jos sinä teet minusta synnytyskykyisen ja annat minun miehelleni minunkin kauttani pojan, niin minä luovutan hänet sinulle. Hän on oleva Jumalan nasiiri. Ihan pienenä minä tuon hänet, kohta kun hän on vieroitettu, sinun temppeliisi ja hänestä tulkoon sinun profeettasi. Näin tällaisen lupauksen teki äiti, joka kaipasi saada lapsen. Ja Herra ilmestyi. Ja kun hän meni sitten kotiinsa ja mies tuli kotiin ja mies rakasti häntä enemmän ja piti häntä paljon rakkaampana kuin sitä, jonka kautta hänellä oli lapsia. Ja tämä Hanna oli hänelle niin tavattoman rakas. Ja kun he jälleen menivät ja rakastelivat, niin Hanna tuli raskaaksi. Ja Hannalle syntyi poika. Syntyi Samuel. Hän antoi nimen Samuel. Ja hän luovutti sitten Samuelin Herralle, Herran temppeliin, sinne pappi Eelin kasvatettavaksi. Ja Eeli oli sellainen pappi, jonka sydämessä oli tuli sammunut, ja Herran lamppu oli sammassa. Kaikki oli kuin kuoletunut, siellä ei ollut mitään elävää enää jäljellä. Mutta pikku Samuel, hän makaili siellä temppelin lattialla. Ja hän kuulee eräänä päivänä, Samuel, Samuel. Samuel säikähtää ja hyppää ylös ja menee Eelin luokse ja sanoo, että tässä olen, sinä kutsuit minua. Eeli sanoi, en minä ole sinua kutsunut. Kyllä sinä kutsuit. Ei mene maata, vaan en minä ole kutsunut sinua. Toisen kerran sama ja kolmannen kerran sama. Ja poika juoksee Eelin luokse ja sinä kutsuit minua. Sitten Eeli käsitti, totisesti Jumala tahtoo puhutella tätä poikaa. Ja no mene maata sinne, ja jos vielä kuulet sinua kutsuttavan, niin sano, tässä olen Herra, puhu minulle. Tässä olen Herra. Ja Samuel meni sinne, ja siellä temppelissä Herra puhui. Hän kuuli siellä temppelissä Herran äänen, Samuel, Samuel. Tässä olen, puhu Herra. Ja Herra puhui. Ja Herra kutsui Samuelin palveluksensa, lupasi tehdä hänestä ihmeellisen miehen. Ja tämän nuoren pojan kautta hän tahtoi paljastaa kaiken, mikä on seurakunnan tila, mikä on sen hetken tilanne seurakunnassa tai siinä temppelissä. Ja siinä, missä Eeli johti tuota kansaa, oli kuolema padassa. Mutta Samuelista hän halusi tehdä palvelijan, joka kuulee Herran ääntä jatkuvasti. Ja Samuelista tuli Jumalan profeetta, väkevä profeetta, joka oppi kuuntelemaan Jumalan ääntä ja kunnioittamaan sitä. Ja toi sanomia, ja Jumala käytti häntä väkevästi, valtavalla tavalla. Ja Samuel on tänä päivänä vielä tunnustettu Jumalan profeetta vanhan liiton ajalta, jonka kautta Jumala teki ihmeellisiä asioita. Ja sitten Herran ääni tulee ihan erikoisesti. Herra tahtoo puhutella meitä. Hän puhuu meille tavalla ja toisella, mutta sitä ei vain kuulla.
Näin Jobin kirjassa sanotaan. Herra puhuttelee meitä tavalla ja toisella, mutta sitä ei vain kuulla. Toiset kuulevat. Ja kun Herra loi Aadamin ja teki hänelle sitten suloisen avun, hänelle sopivan avun, tietysti kun se oli suloinen ja sopiva apu, niin se oli nainen. Aadam oli se mies. Ja hän tarvitsi apua. Eihän mies yksin pärjää tässä maailmassa. Ja Jumala näki hänen avuttomuutensa ja ajatteli, että hyvä on, minä teen hänelle avun. Ja hän teki sopivan avun. Antoi hänelle Eevan. Ja kyllähän se on hyvä on olla Eevan kanssa. Minullakin on semmoinen Eeva, jonka nimi nyt on Irja, mutta me on oltu pitkään yhdessä, vuosikymmeniä. Yli 60 vuotta. Ja minä kun läksin tänäkin sieltä kotonta, niin minä annoin suukon Irjalle ja sanoin, että en kyllä pyyhi pois. Anteeksi, nyt minä olen Jukkaro, kyllä te ymmärrätte sen, että minä sanon vapaasti omia ajatuksiani. Ja olemme näin kauan olleet naimisissa ja minä sanoisin vaan, että Herra antoi minulle hyvän avun. Ja kun on hyvä apu, niin se menee mukavasti. Ei tarvitse sanoa, että nyt kerta kaikkiaan mä lähden. Ja lyödä nyrkillä silmät mustaksi vaimoltansa tai joskus vaimokin hujauttaa vaikka paissinpannolla päähän miestään. Ja sitten tulee noita riitoja ja vaikeuksia ja erotaan. Ja hallitus on hoitanut nämä asiat siihen malliin, että eron saa hyvin helpolla nykyisin. Ei siinä ihmeellisiä vaikeuksia enää ole. Ja kun se on niin helppoa, niin monet eroavat uudestaan. Ja ei, en mä tykkää tästäkään, minä otan vielä yhden. Ja ne ottavat, olkoon ne sitten vaikka ministerit tai kansan edustajia, ne ottaa uusia ja uusia. Ja näyttää siltä ulkonaista katsoa, että onnistuu hänen mokomatta. Mutta menepä ja katso vähän pidemmältä, onnistuvatko. Herra tuntee jokaisen ja tietää jokaisen perheen ja jokaisen tapauksen. Mutta Herra myöskin tahtoo puhutella perheen päätä sekä sitä toista puolta, sitä apuakin. Ja kun sitten tullaan sellaiseen tilanteeseen, että tarvitaan todella kuulla Herran ääni, niin ollaan sitten vaikka metsässä piilossa ja pukeutumassa omiin tekoihimme ja pyrkimässä jollain tavalla Jumalan suosioon, kun se on jo menetetty, kun syntiin on jo langettu ja synti on tullut elämään, niin siellä yhtäkkiä kuuluu, että Aadam, missä olet? Miehelle Jumala huusi. Ei huudanut, Eeva, missä olet? Sinä suloinen apu, missä olet? Tulee esiin. Vaan Aadam, miehelle hän huusi. Missä olet? Kyllä siinä Aadamin sydämin ensimmäisen kerran varmaan oikein pahasti hätkähti. Ensin hän hätkähti varmaan siinä, kun näki vaimonsa alastumana ja vaimo näki miehensä alastumana. He olivat Jumalan verhoutumat. Siihen saakka niin verhoitu, että ei näyttänyt mitään ilittävää ja pahaa olevan. Mutta nyt paha paljastui. Ja nyt oltiin metsässä ja koitettiin saada sitä alastomuutta vielä piilotettua, mutta se ei kelvannut Jumalalle. Kiitos Jumalalle, että se ei kelpaa, mitä me itse yritämme, vaikka me kuinka onnistuisimme, ei kelpaa. Meidän oma vanhurskautemme on kuin saastainen vaate Jumalan silmissä. Ja siihen tarvittiin jotakin muuta. Ja Jumala oli valmis laittamaan kaiken kuntoon. Hän näki hyväksi teurastaa eläimen, teurastaa karitsan. Ja kun Jumala teurasti karitsan ja vuodatti sen veren, niin se oli merkki siitä, että eräänä päivänä koko ihmiskunta tulee tarvitsemaan tätä verta. Ja ilman tätä verta ei kukaan tule pelastumaan eikä taivaaseen kerran pääsemään. Olkoon vaikka millainen pappi ja kirjoittakoon vaikka millaisen kirjan, niin ei taivaan ovet avaudu kaikille. Kyllä se muuten olisi hienoa, jos ei olisikaan muuta kuin sellainen Jumala, että kaikki pääsee hänen tykönsä taivaaseen. Sitten mentäisiin ja rellastettaisiin ja elettäisiin luultaisiin saavaa parempaa maailmalta kuin mitä täällä temppeleissä saadaan. Täällä vaan kuulee sitä temppelin ääntä, mutta täällä puhuttelee Jumala ihmisiä. Jumala tahtoo ilmestyä pyhän henkensä kautta ja lähestyä ja puhutella ja ottaa puhuttelunsa oikein vakavalla tavalla, että pääsisimme ymmärtämään, mitä merkitsee olla tässä maailmassa, mitä varten me olemme syntyneet tänne, onko mitään tämän jälkeen. Siellä selviää nämä asiat, voi totisesti sitten se vasta alkaa, kun päästään Herran luokse. Herra puhuttelee, hän puhuttelee Aadamia ja Aadam sai kuunnella. Ja sai myöskin lähtöpassin Edenistä.
Vaikka oli jo veren merkki sydämessä ja tiesi, että siihen veren voi turvata, se riittää, mutta ei riitä omat teot eikä mikään muu. Herra seunaa, menee mihin tahansa, Herra seuraa ja hän puhuttelee ja hän huutaa meidän peräämme. Hän kutsuu meitä ja hän kutsuu meitä rakkaudessaan ja armossaan. Kun Herra puhuttelee, niin se ei aina miellytä. Sanan kuulemisen paikalla saattaa käydä niin, että Pyhä Henki hyvin kovasti sanoo jostakin asiasta, joka sattuu. Siinä niin kuin tunto tulee heräämään, että voi totisesti, tarkoittaako tuo nyt minua. En minä mitään tuollaista ole tehnyt. Puhuu rohkeasti ja Pyhä Henki innoittaa puhumaan alueilta, moniltakin alueilta. Ja ihmiset tutkivat itseänsä, että mitä tämä oikein on, tarkoittaako hän nyt minua, olenko se minä, joka olen kohteena. Ja mietitään ja mietitään. Toiselle Jumalan henki siellä kokouksessa, temppelissä, sanan kautta puhuu niin selvästi, että tajuaa totisesti, minusta on kysymys. Minun täytyy tehdä parannus. Minun täytyy ottaa vastaan tämä sanoma, jota Jumala minulle tarjoaa. Ja nöyrytään ja otetaan vastaan. Tullaan uskoon, pelastutaan. Kun minäkin tulin uskoon, niin kyllä se oli sellainen kokemus, että sitä ei koskaan unohda. Tänä päivänä vielä muistan sen aivan selvästi, millä tavalla minä tulin uskoon, ja se on riittänyt tähän päivään se usko. Saa seurata Herraa ja luottaa hänen rakkautensa, armoonsa ja omistaa häneltä sen siunauksen, minkä hän on antanut. Herra puhuttelee meitä. Meissä jokaisessa on sellainen kuin oma tunto, ja se oma tunto on hyvin herkkä. Se voi kyllä paatua meissä. Mutta kyllä se usein eri asioiden yhteydessä, se aivan kuin herää ja sanoo meille jotakin, ja me kuulemme sen kuiskauksen. Ja aivan kuin ohjeen, että älä tee noin, älä tee noin, älä sano noin, älä sano noin, älä mene sinne, älä mene sinne. Se puhuttelee täältä, mutta me vain olemme tottelemattomia. Me teemme sitä, mitä omatunto kieltää tekemästä. Me sanomme sitä, mistä omatunto muistuttaa meitä, älä sano. Ja menemme pitkälle, ja omatunto sanoo, että älä tee sitä, älä tee sitä. Mutta me vaan teemme. Ja lopulta se, kun se paatuu, paatumistaan paatuu ja sitten kaikki elämä alkaa mennä vähän niin kuin nurinpäin, sitten me hermostumme elämiseen ja oi totisesti en minä halua täällä enää elää, minä lähden pois tästä maailmasta. Ja niin monet sitten lähtevät ihan oman käden kautta. Monien elämässä tulee sellaisia vaiheita, omatunto varoittaa kovasti, mutta joku niin kuin sivussa sanoi, että ei kannata, ei kannata, ei kannata elää, älä jatka enää, mene ja päätä elämässä. Minun kirjassa jossakin on kerrottuna tämmöinen tapaus. Eräs saarnamies oli rukouksessa. Hän oli hyvin herkkä aina kysymään, mitä Herra tahtoo sanoa. Kun minä menen puhujan paikalle, nyt minä valmistaudun seuraavaan kylään. Hän oli siinä kylässä pitänyt koko sarjan. Ja kun minä menen sinne, Herra, mistä minun pitää puhua? Ja kyselee aina Herralta, mutta yhtäkkiä Herra alkoi puhua hänelle jotakin hyvin outoa. Kun hän on rukouksessa, niin Herra sanoi, että mene tuonne metsän reunassa olevaan latoon. Mitä Herra, mitä sinä tarkoitat? Mene metsän reunassa olevaan latoon. Ja kuuli kolmannen kerran, mene metsän reunassa olevaan latoon heti. Ja kun hän kolmannen kerran kuuli, hän, oi totisesti Herralla on nyt jotain asiaa siellä ladossa. Ja hän lähti sinne latoon. Ja kun hän tuli sinne latoon, niin siellä oli tyhjä heinälato. Hyvänen aika, eihän täällä ole ketään. Mitä varten? Nyt minä olen alkanut harhoja kuulemaan. Ei se ollut Herran ääni. Minä luulin, että Herra puhui minulle, mutta ei totisesti minä liikaa mietin näitä asioita. Mutta menenpä hän täällä ladossa polville, niin hän polvisti ja alkoi huutaa Herran puolelle. Herra, minkä takia minun piti tulla tähän tyhjään latoon? Eihän tässä ole mitään järkeä. Miksi minun piti tulla tyhjään latoon? Kolme kertaa sanoi, mene tuohon tyhjään latoon. Tai ei sanonut tyhjäksi sitä, vaan mene tuohon metsän reunassa olevaan latoon. Tässä minä olen, eikä täällä ole mitään, ei ketään. Ja hän lähti pois sieltä pettynyt, että voi totisesti on surkeata, kun tuollaisia alkaa harhoja kuulla. Ja tuli sitten seuraava kokoussarjan alku naapurikylässä, ja kun hän menee sinne, niin hän kertoi siellä, että joskus me saatamme kuulla Herran ääntä, joskus emme, joskus kuulemme ihan harhoja. Minäkin tässä olen alkanut jo harhoja kuulla.
Ja sitten hän kertoi tämän tapauksen. Sieltä nousi nuori mies ylös ja sanoi, ai tekö se olitte siellä? Kuulkaa, minä haluan kertoa. Minä olin siinä ladon seinän takana olevassa oksassa. Lenkki oli kaulassa. Seisoin korkean kannon päällä. Olin juuri heittäytymässä hirttäytyäkseni. Niin silloin alkoi kuulua, miksi herra minun piti tulla tähän tyhjään latoon? Miksi herra 3 kertaa käskit, mene tyhjään latoon? Te tulitte siihen latoon sitä varten, että minä olin hirttäytymässä. Minä tulin uskoon, kun te siellä rukoilitte ja huusitte. Ja nyt minä tulin tänne, kun kuulin, että te olette täällä puhumassa. Tai että täällä on puhumassa mies, niin te olettekin se sama mies. Ajatelkaa, Jumala voi tällä tavalla johdattaa. Herran henki voi puhua. Voi olla metelin ääntä kaupungissa, voi olla ääntä temppelissä, monenlaista, mutta on Herran ääni. Ja kun Herran ääni käy kohti, hän pysähdyttää kuuntelemaan. Ja hän on voimallinen kuuntelemaan ja vastaamaan meidän pyyntöihimme niin, että me todella saamme kiittää ja ylistää Herraa. Jollekin Herra on sanonut, että sinä mieletön, tänä yönä sinun sielusi vaaditaan sinulta. Ja kyllä minä luulen, että Herran on täytynyt sanoa yhdelle ja toiselle silloin tällöin, sinä mieletön. Sinä mieletön ahneudessa, sinä ahnehdit ympärillesi kaikkea, mitä sinä et tarvitse. Sinä unohdat köyhät ja ne, jotka tarvitsevat. Sinä et uhraa siihen, mihin sinun pitäisi uhrata. Sinä olet kuin mieletön, niin kuin tällekin miehelle Herra sanoi, että sinä mieletön. Kun mies näki, miten hänellä kaikki kasvoi, menestyi ja hänellä oli yltäkylläisesti, ja mitä minä teen kaiken tämän kanssa. Minäpäs puran kaikki vanhat aitat ja rakennan uudet ja minä säilytän ne kaikki sinne sisälle. Ja hän teki niin, mutta Herra sanoi hänelle, että sinä mieletön. Sinä mieletön, nyt sinulla on kaikkea, mutta tiedätkö mitä? Tänä yönä sinun sielusi vaaditaan sinulta. Kenelle sitten jää kaikki tämä? Voi rakkaat ystävät, me emme tiedä, minä yönä meidän sielumme vaaditaan meiltä. Mikä on se päivä, kun meidän täytyy lähteä? Miten meidän tulisi valmistautua kuulemaan Herran ääntä? Kuulemaan, mitä Herralla on meidän sanottavaa? Ja mennä Herran temppeleihin. Kyllä tekin olette hyvin tehneet tänään, että tulitte tähän kokoukseen, vaikka täällä nyt ei niin erinomainen puhuja ole, mutta onhan täällä semmoinen vanha veteraani, joka on kiertänyt tätä maapalloa ja Suomen maata. En tiedä, onko yhtään kaupunkia, jossa minä en ole käynyt täällä Suomessa. Niin ahkeraan olen aikoinaan tätä kulkenut ristiin rastiin. Mutta nyt on voimat loppuneet, ja nyt kun pääsee näin kerran tällaiseen pyhäkokoukseen tänne ja ensi sunnuntaina tuonne lähetysseurakuntaan, niin se on jo aikamoinen saavutus. Ja sitten kun aamulla vaimon kanssa ollaan aamupala nauttimassa ja siinä yhdessä olemme ja luemme sanaa ja minä tavallisesti otan Raamatun, luen Uutta testamenttia, luun tai minkä nyt siinä ennättää ja Vanhaa testamenttia yhdessä, niin minulla on sitten sellainen tapa, että minä panen tämän Raamatun näin otsalleni ja sanon, Herra, sinun sanasi on meidän jalkaimme lamppu, se on valkeus meidän teellämme. Ja tänä aamuna me jälleen suljemme tässä välissämme kaikki meidän rakkaamme ja sitten luettelemme ääneen kaikki meidän lapsemme, heidän puolisonsa, lapset, lasten lapset. Ja rukoukseen suljemme heidät kaikki Herran kasvojen edessä. Tämä on, tapoja on niin monenlaisia, on hyviä tapoja ja huonoja tapoja. Minusta tämä on tavattoman hyvä tapa. Että joka aamu aamupalan yhteydessä viettää vaikka sellaisen rukoushetken. Ja se päättyy sitten Isä meidän rukoukseen. Enkä minä ollenkaan tykkää, että meidän pitää esimerkiksi iltakokoussa lukea, että Isä meidän, anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Kun on maksanut niin täynnä, ei tiedä miten tässä selviää nukkumaan. Ja taas pääsee huomenna aamulla runsaan palan ääreen. Ja illalla rukoilla, että anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, kun meinaa tukehtua siitä, mitä on juuri syönyt. Minä olen niin paljon vapaa, että minä sanon, että Herra, kiitos, että olet antanut meille tänä aamuna meidän jokapäiväisen aamiaisemme. Ja anna lapsillemme kaikille, mitä he tarvitsevat. Ja sinä olet antanut kaikki meidän syntimme anteeksi. Ei sitäkään tarvitse aina, että anna meille aina anoa, vaan sanoa, että kiitos Herra, että olet synnit anteeksi antanut. Etkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästät meidät kaikesta pahasta. Ja otetaan sinne myönteinen, oikein vastaanottava mieli. Herra lähestyy ja hän siunaa ja tulee niin sellainen hyvä, avoin, vapaa olo.
katsella vain Herran puoleen ja luottaa Herran rakkauteen. Ja Herra pitää huolta omistansa, sillä hän rakastaa meitä. Eikä hänen tarvitse huutaa meille, sinä mieletön, sinä mieletön. Eikä hänen tarvitse sanoa sitäkään, että tänne ei sieltä kukaan enää pääse. Heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoot niitä. Se oli toinen rikas mies. Oli rikas mies, joka eli joka päivä loisteliaasti iloissa, kaikenlaisissa pidoissa. Ja se oli sellaista remuavaa ilonpitoa. Ja oli köyhä Lasarus siellä, jolla ei ollut mitään. Oli paiseissansa kurja ja onneton ja hiipii salaa sieltä, voi saisi tuota murusen, joka putoo rikkaan miehen pöydältä. Ja varmaan koirat härittelivät pois ja tämä aina sillä tavalla pääsi eteenpäin. Ja sitten rikas kuoli ja hänet haudattiin. Ihmisellä on määrätty, että hänen on kerran kuoltava ja sitten tulee tuomio. Ihminen syntyy ensin ja kuolee. Kyllähän siellä sanotaan Saarnaajan kirjassa, että hyvä nimi on parempi kuin kallis öljy ja kuolinpäivä on parempi kuin syntymäpäivä. Parempi on mennä, parempi kuin pitotaloon on mennä surutaloon, sillä siinä on kaikkien ihmisten loppu. Ja jäljet jääneet panevat sen mieleensä. Tosiaan me tiedämme, että ensin se synnytään, pitää ensin syntyä ennen kuin kuolee. Mutta Raamattu sanoo, että kuolinpäivä on parempi. No se on parempi varmasti niille, jotka ovat vastaan ottaneet Kristuksen, joilla on rauha sydämessä ja tieto. Minä olen pelastunut, olen saanut Golgatan rakkaudesta sen, mitä minä tarvitsen. Ja kun tämä tietoisuus on sydämessä ja rauha täällä, niin silloin on hyvä olla päivä kerrallaan. Olemme Herran kanssa matkaa tekemässä ja Herra pitää meistä huolen. Hänen ei tarvitse sanoa niin kuin tuo rikas mies, joka kuoli ja haudattiin. Siinä hautajaiset oikein mainitaan ja köyhäkin kuoli. Kyllähän se tiedetään, miten köyhälle käy. Kun olimme Kiinassa aikoinaan, niin näimme kadulle kuolevia ihmisiä. Voi surkeata, kun tuotiin ihan raahaamalla, tuotiin ja peltipurkki viereen siinä, kun toinen ei pysty mitään tekemään. Ja siinä sitten pyydetään, että antakaa almua, antakaa almua. Ne hyötyivät, jotka olivat sen köyhän ja kuolevan omaisia. Ja meidän lapset menivät kouluun, meidän poika ja Heimosten tyttö olivat niin siinä iässä silloin siellä Kiinassa, niin he menivät kouluun, niin monta kertaa heidän piti astua ruumiin ylite hypätä, kun oli kuollut ruumis poikittain kadulla. Siinä sai semmoinen polku vaan, mikä johti koululle. Ja kuolevia sairaita. Ja kun he tulivat koulusta pois, niin se kuollut oli sitten heitetty siihen likaiseen saastaiseen virtaan ja lojui siellä kaiken lian keskellä. Ja siitä sitten valuvat vedet vähän joka puolelle ja ihmiset käyttävät niitä. Tällaista voi olla kurjuus pakanamailla. Ja oli Kiinassa silloin, se oli hirvittävää katseltavaa. Ja oli noita onnettomia. Lasaruskin kuoli, eikä hautajaista puhuta mitään, mutta kun rikas kuoli, niin te oli hautajaiset. Ja kyllä rikkailla on rikkaiden hautajaiset, se on selvä asia. Ja se on hyvä, että muistetaan. Minäkin olen ollut siunaamassa monia vainajia haudan lepoon. Ja olen ollut nyt ihan vasta viime lauantaina, olin tuolla muistotilaisuudessa ja puhuin erään lääkärin rouvan, joka syöpäsairauteen kuoli yllättävästi, oli hänen kanssaan paljon rukoillut ja käynyt häntä paljon katsomassa. Ja hän vaan kuoli pois. Ja sitten oli hautajaiset ja hän oli jättänyt viestin, että Jukka tulisi hänen muistotilaisuuteensa puhumaan. Ja sain siellä niitä omaisia lähestyä sillä tavalla. Kaikki omaiset olivat koolla, joita en ollut tavannut, mutta nyt sain heitä tavata ja puhutella. Ja kun sitten tuli tilaisuus, niin minä kiersin pitkän pöydän, missä olivat nämä lääkärit. Poikia oli lääkäreitä ja muita, ja isä oli lääkäriä. Ja panin kädet jokaisen päälle ja siunasin jokaista. Sinua en ole nähnyt, mutta rukouskirjassa on sinun kuvasi ollut monta vuotta äitisi tahdosta. Ja joka aamu olen rukoillut sinunkin puolesta ja sinun puolesta ja sinun puolesta. Ja sinun puolesta oikein erikoisesti olen joka aamu äitisi tahdon mukaan rukoillut. Ja nyt nämä rukoukset Herra on kuullut. Ja tänä päivänä tässä tilaisuudessa monien puheenvuorojen kautta Herra on teitä puhutellut. Ja siunasin isää ja siunasin heitä kaikkia ja oli niin hyvä olla, että nyt oltiin sellaisessa tilaisuudessa, jossa Herra pääsi puhuttelemaan. Ja monta kertaa tällaiset lähtöhetket ovat sellaisia, että silloin puhutellaan.
ihmistä. Mutta myöhäistä on sitten, kun on jossain muualla huutaa apua, ja vielä voi sielläkin apua huutaa. Jopa niin, että lähetä Lasarus kastattamaan sormensa kylmään veteen ja koskettamaan minun huuliani, sillä minulla on suuri tuska tässä liekissä. Ajatelkaa, rikas mies, joka haudattiin ja muisteltiin, niin ihmeellisenä miehenä oli samanaikaisesti siellä, missä oli tuska ja liekki. Ja hänellä oli kuumuus siellä, hän kaipasi kosketusta, saisi edes kylmän veden kosketuksen huuliinsa. Ja siihen olisi riittänyt, jos Lasarus, tuo kurja kerjeläinen, olisi saanut tulla koskettamaan hänen huuliansa kylmällä viileällä vedellä. Mutta siihen ei ollut mahdollista. Ei kukaan voi sieltä tulla tänne, eikä täältä voi kukaan tulla sinne. Kyllä ne ovat medioita, ne ovat henkivaltojen voimia, henkiä, jotka ilmestyvät, ne eivät ole. Kenenkään sielu ei lähde sieltä, ei Samuelinkaan. Kyllä se on joku muu, joka tulee. Sieltä tulee valheen henki, joka kopioi meitä, joka on joutunut lähtemään meistä ja kuljeksi ympäri etsien itsellensä lepoa. Ja kun ei löydä lepoa, niin tulee kurkistelemaan sinne vanhaan asuntoonsa. Katos vaan, tuossa se on tuo Jukkarokka, mutta ei kun se on kokonaan Raamattunsa kanssa aina. Ja niitä rukousriinoja se jauhaa siellä tuntikaupalle joka päivä ja niitä se vie postiin. Ja mennessä ja tullessakin vain, että kiitos herrat, annat voimaa. Taas huomenna selvittää tämä kuorma tuonne postiin ja ei sitä saa otetta. Kyllä minä olen yrittänyt, mutta en ole päässyt vielä. Eikä varmaan pääsekään, kiitos Jeesus, halleluja. Vaan semmoinen tunne täällä, että ei se pääse. Jos vaan Jeesus nimi on mukana, jos vaan Jeesukseen turvaan, niin pysykön vihtahousu siellä omissa oloissansa. Etsikään muita, älköön tulko minua lähelle. Mutta ei meidän kerskata sovi, vaan kyllä meillä pitää olla nöyriä. Samalla ihan nöyryydessä sanoa, että kiitos Jeesus on yksi, joka on väkevämpi ja se on Jeesus. Ja minä turvaan häneen, enkä pelkää saatanaa. Ei tarvitse vavista ja peljätä, vaan luottaa Herraan ja hänen rakkauteensa. Hän on uskollinen. Ja hän kuulee meidän rukouksiamme, kiitetty olkoon Herran nimi. Minäpä luen teille täältä yhden kirjeen. Ja minä niin hidas lukuinen olen, että minä tämmöistä osaa nopeastikin lukea. Tämä on niin hyvä asia, että annan vaikka tuolle Pasille tiedä, vaikka panisi tuonne kipinnät. Jumalan ihme Lahdessa lauantaina 21.2.1998 kello 9.50 vieraili kodissani Jumalan ihmeen kokenut luterilainen veli, 51-vuotias, ja nimi on siinä nyt Lahdesta. Jääköön nimi nyt tässä mainitsematta. Matilla oli, nyt tuli toinen puoli nimestä, Matilla oli kerrottavana väkevä Jumalan ihme, jonka hän oli kokenut jo 10 vuotta sitten Päijät-Hämeen keskussairaalassa. Hänet oli ensin tutkittu Lahden kaupungin sairaalassa, ja Matti itsekin näki peilistä olevansa oudon keltainen aina silmävalkuaisia myöten. Tohtori Vuorinen passitti hänet Päijät-Hämeen keskussairaalaan. Siellä hänelle suoritettiin kaikki mahdolliset kokeet. Hänet määrättiin syöpäleikkaukseen, jonka seurauksena häneltä poistettiin haima, osa vatsalaukkua ja paksu ja ohut suoli. Osa vatsalaukusta, paksu ja ohut suolesta. Potilas heikkeni heikkenemistään, sillä hän oli yli 5 viikkoa teholla, oli koomassa. Lääkärit olivat neuvottomia, mitään ei näyttänyt olevan tehtävissä. Siinä vaiheessa lääkärit ilmoittivat omaisille, että jos mielitte käydä potilasta katsomassa, olisi tultava heti, sillä leikkaus oli ollut vaikea, potilaan keho ei toimi. Potilaan vaimo ja poika vaimonsa kanssa poikkesivat sairaalaan mennessään nuoren vaimon isän saarnaaja veljen kodissa, kertoen hänelle ja puolisolleen Matin pois lähdön olevan edessä. Soita Ari Jukkarokalle ja pyydä häntä rukoilemaan isäsi puolesta. Ari otti appiukon neuvosta sanasta vaarin ja vaikka ei ollut uskossa, soitti minulle ja minä rukoilin. Matti isä oli nyt ollut 4 viikkoa koomassa tietämättä mistään mitään.
Kaiketi juuri ennen tuota rukoustani hän oli jättänyt ruumiinsa ja siirtynyt taivaan portille, josta Jeesus käski hänen palata takaisin ruumiiseensa. Näin hän itse kertoo tuosta ruumista poistumistaan ja siihen palaamistaan. Äkkiä näin itseni leijailevan yläilmoissa, samalla näin ruumiini lepäävän sairaalan vuoteessa, kun taas itse olin taivaan loistavan portin luona, tuntien sen sisäpuolella olevan Jumalan pyhyyden, mutta minua ei lausuttu tervetulleeksi, vaan minun oli palattava ruumiiseeni, en ollut valmis. Kun palasin sairaalan käytävälle ja kävelin siinä ja ihmettelin, ei minua kukaan nähnyt, minua henkenä kukaan voinut nähdä. Sitten palasin ruumiiseeni ja samassa tulin tajuihini. Oltuani koomassa 4 viikon ajan se oli lääkäreillekin valtava ihme. Minä vierailin sen jälkeen hänen luonaan, siis minä, joka nyt luen tätä, siellä sairaalassa. Kun menin toisen kerran, Matti kertoi ennen minun tuloani nähneensä sairaalan seinällä ison valopallon, jonka keskelle ilmestyi Jukka Rokan kasvot. Se oli hänelle kuin viesti, että tulen. Saarnaaja Lehtinen, nyt tuli sen saarnaajan nimi. Saarnaaja Pentti Lehtinen, uskovainen saarnaaja helluntalainen, kertoi tämän tapauksen minulle puhelimessa, mutta hän kirjoitti sitten koko tapauksen minulle kirjeessä. Hän sanoi uskovansa muutoksen tapahtuneen juuri sillä hetkellä, kun sinä Jukka rukoilit puhelimessa, juuri silloin Matin henki palasi takaisin ruumiiseensa. Se oli niin suuri Jumalan puhuttelu sukulaisille ja omaisille, että potilaan poika, siis potilas itse ensinnäkin tuli uskoon, ja potilaan poika Jari ja hänen vaimonsa ottivat Jeesuksen vastaan, samoin Matin vaimo Riitta, tämän veli sekä vaimo ja poika, vaimo ja vaimon sisar tulivat uskoon. Niin suuri ihme tämä Matin kuolema ja kokema Jumalan teko oli. Kiitos ja kunnia Jeesukselle Kristukselle, sillä totisesti Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Hän on saman kaikessa, rakkaudessaan, armossaan ja voimassaan. Kun täällä Lahdessa oli vierailemassa juuri hiljakkoin mä sanon sen heti, kun se tulee. Just kun minun piti sanoa, niin se hyppäsi pois. Kyllä, onko täällä näin vanhoja kuin minä? Niin. Ai nuorempia on. Niin. Nuoremmiltakin kuulemma, voi mikä lohdutus. Kun siellä oli tuo Uwe Lindetscher ja hänellä oli oikein palava tulkki, Niilo Närhi. Ja he puhuivat siellä hyvin väkevää sanaa. Niin siellä tuli erään kokouksen jälkeen, kun minäkin menin sinne eteen rukoilemaan, se oli Päijät-Hämeen seurakuntien, helluntai-seurakuntien yhteinen järjestämä tilaisuus, kokoussarja. Niin siellä tuli eräs veli minun luokseni ja sanoi, että kuule veli, minä paranin silloin silmän räpäyksessä. Ja minä en heti muistanut, mikä tapaus tämä olikaan. Ja sitten sain häneltä kirjeen, jossa hän kertoi sen kaiken. Hän sanoi, että kun sinä viime huhtikuussa, kun minulla oli se erikoinen kokous, jossa minä puhuin siitä, miten Herra ilmestyi minulle, ja olen siitä täälläkin puhunut, ja siinä kirjassakin olen kirjoittanut, Herra Jumala tai Herra ilmestyi minulle, niin hän tuli ja sanoi, että minä paranin silmänräpäyksessä, ja kirjoitti sen sitten, että hän oli sellaisessa tilassa sairaana, kun oli maksasyöpä, lääkärit ei antanut mitään toivoa, ei yhtään mitään tehtävissä, ja hän oli kuolemaan tuomittu mies. Ja hän jätti hyväsit naapureillensa ensin kaikille, että minä olen poismenevä mies. Ja sitten hän kutsui vaimonsa luoksensa, sanoi vaimolle hyvästit. Sitten sanoi perheellensä, kaikille lapsille hyvästit, isä lähtee nyt. Ja siinä vaiheessa, kun hän on tekee kuolemaan, niin tuli 3 veljeä. Ja sanoi, että hän kuule, me menemme Lahteen, siellä on Jukka Rokan erikoiskokous tänä iltana. Se oli keskiviikkoilta, oliko sen 16. huhtikuuta. Viime vuonna. Ja me viemme rukousliinan Jukka Rokan siunattavaksi, että älä menetä toivoisi, että sinä paranet.
Ja he toivat sen rukousliinan sinne ja minä siunasin siellä muiden mukana. Ja veljet lähtivät kokouksessa uskon hengessä ja veivät sen rukousliinan tälle veljelle. Ja veli parani silmän räpäyksessä. Ja tänä päivänä on terve ja on niin onnellinen. Ja siellä Lindetsäärin kokouksessa sanoi, että kuule, se tapahtui silmän räpäyksessä. Herra ilmestyi näin väkevällä tavalla. Se mies tuli kuin kuoleman porteilta takaisin, kun Jeesus osoittaa voimansa. Hän on antanut meille vallan tallata maahan käärmeitä ja skorpioneja ja vihollisen valtaa. Ja hän itsekin, hän joka rakasti ja sääri ihmisiä, rakasti syvästi ja kutsui heitä tykönsä, antoi synnit anteeksi. Hän oli niin täynnä rakkautta ja sääliä ja silti hän oli niin täynnä sellaistakin, joka ihan panee ihmettelemään, että tämä sama rakastava Jeesus voi sanoa omillensa, omalle kansallensa, te kyykäärmeitten sikiöt, kuinka te saattaisitte hyvästi muuttua hyviksi, kun itse olette pahoja. Ja hän ruoski suorastaan heitä, tuntui ihan käsittämättömältä, että yhtäkkiä hän oli täynnä kuin vihaa. Ja ne kuulemme ja uudestaan, että pyhä henki on hienotunteinen henki. Minuakin on uhdeltu, kun minä saatan ihan niin kuin itse tunne, että minä pyhässä hengessä uskallan sanoa suoraan sanoja, ihan sitten kohtikäypiä sanoja, että se perästyttää, että mitä varten sinä pelottelet ihmisiä. Eihän pyhä henki pelottele. Pyhä henki on niin hienotunteinen, pyhä henki ei loukkaa ketään, ei ketään saata murheelliseksi eikä pahoittaa. Minä sanoin, että pyhä henki ei murhe. Pyhä henki sanoi, että te käärmeette, kyykäärmeette sikiöt. Ai niin, mutta se oli Jeesus. Ai hänessä ei ollutkaan pyhä henkeä, vai niin? Ai Jeesus ei ollutkaan pyhä henkeä. Kun hän täällä toisen kerran sitten sanoi, että te käärmeet ja kyykäärmeitten sikiöt. Kuinka te pääsisitte pakenemaan sitä käydessä on? Käärmeeksi ja kyykäärmeen sikiöksi. Kyllä mä uskon, että Leo Möller on aika kova ja suora sanoissa sanan mies. Ja jos hän nyt sanoisi tälleen, niin en minä pyrkisi häntä matkimaan. Mutta en mä usko, että hän sanoo sen tämän seurakuntaan. Vai onko sanonut sinua käärmeeksi, kyykäärmeeksi? Ja luulen, että Leo Möller on rohkea ja suora sanainen mies, mutta myöskin hientunteinen mies. Mutta jos tulee kysymykseen, kun on synti ja tehdään oikein sellaista karkeata pahaa, vaikka kansana ja omana kansana Jeesus, niin hän uskasi sanoa suoraan, mikä on totuus. Ei kirjan oppineet ja fariseukset saaneet häneltä, että voi teitä, voi teitä, voi teitä te sokeat. Voi teitä te fariseukset, voi teitä. Hän antoi sellaista ruoskaa, että oli siinä vaikea olla. Ne meni kädet nyrkkiin ja kiristelivät hampaitaan, miten saisivat hänet kiinni, kun sanoisi nyt jotain sellaista, mihin me tartumme. Ja saivat hänen lopulta hänet kiinni ja pääsivät tarttumaan asioihin mielestänsä. Ja vielä tänäkin päivänä, kun me oikein rakastamme ja rukoilemme Israelin puolesta, niin ne vieläkään eivät usko, että hän on. Jeesus Kristus on Messias. He odottavat Messiastansa, mutta he eivät näe hänessä sitä profeettaa, joka oli profeetan kaltaisen, Jumala on minulle teille herättävää, Mooseksen kaltainen, joka oli moni verroin enemmän kuin Mooses tai kukaan vanhan liiton profeetoista. Hän oli profeetta, jolla oli sanottavaa omalle kansallensa, eikä säästänyt sanojansa, vaan pudotteli suoraan, niin kuin tässä Matteuksen evankeliumissa 23. luku. Te sokeat taluttajat, jotka siivilette hyttyset, mutta nielette kamelit. Voi teitä, kirjanoppineet. Sinä sokea variseus, puhdista ensin maljan sisus, ja sitten sen ulkopuolikin tulisi puhtaaksi. Voi teitä, te ulkokullatut. Voi teitä, te ulkokullatut toistavasti. Te käärmeet, kyykäärmeetten sikiöt. Oli se suoraa sanaa. Se oli rohkeata sanaa. Entäs Johannes Kastaja, joka oli varmasti pyhää henkeä täynnä. Hän oli vanhan liiton viimeinen profeetta, joka seisoi sitten 400 vuoden jälkeen siinä uuden liiton rajalla, kun Herra antaa uusia profeettoja. 400 vuoteen ei tullut profeettaa. Ja kun siellä tullaan hänen edensä Jordanille kastettavaksi, hän huutaa samalla tavalla, te kyykäärmeitten sikiöt. Kuka teitä on neuvonut pakenemaan tulevaista vihaa?
menkää ja tehkää parannuksen mukaista hedelmää ja tulkaa sitten uudestaan. Hän ei kastanut noin vaan, kun mentiin kastettavaksi, vaan kutsui melkoisen rohkeasti kyykäärmeeksikiöksi. Käärmeet, kyykäärmeeksikiöt, kyllä se on aikamoinen nimitys. Kyllähän moni voisi minulle mielellään sanoa, että sinäkin mokomakin käärme. Kyykärmeen sikiö, kuka sinut on tähän helluntaiherätykseen johtanut? Se onkin ihme, mikä minut johti helluntaiherätykseen. Ja vielä tänäkin päivänä on helluntaiherätyksessä, vaikka me on täällä kristillisessä keskuksessa. Täällä onkin semmoinen kodin lämpö aina, kun me tänne tulee. Te olette ihan erikoisia täällä kokoontuvat ihmiset. Teitä tulee tänne monista eri puljuista. Ja täällä te olette ihan yhtä siitä huolimatta. Teillä on sellainen kristillinen henki, yhteyden henki. Te olette yhtä Kristuksessa. Ja kun minäkin tulen tänne, niin ei sanota, että tuo nyt taas tuo helluntalainen on tuossa. Te luterilaiskaan, että sanotaan, että taas se tuo helluntalainen tuli. Ja mitä se Leokin kutsui sitä helluntalaista, antaisi muiden käydä täällä puhumassa. Se on hienoa, että minäkin saan käydä täällä joskus. Ja minä olen käynyt täällä aika usein. Mä olen ihan hämmästynyt, kun mä katselin yhtenä päivänäkin tuolta muistiinpanoja, niin kerta kaikkiaan minä olen käynyt usein tuolla kristillisessä keskuksessa. Anteeksi, en ole juoppo, mutta... Ja aina kun minä olen täällä ollut, niin minulla on ollut hyvä olo. Minulla on ollut sellainen hyvä tunne, kun olen tullut tänne. Ja minulla on aina ollut sellainen hyvän olon tunne, kun lähden täältä. Ja kun menen kotiin ja otan rukouskirjan aina aamuisin, niin kyllä siellä on paljon muistoja tästä paikasta. Siellä on näiden veljien kuva, jonkin kuva siellä on. No Leo Melleri siellä on ja Pirkko Säilä siellä on miehensä kanssa ja siellä on monia. Kyllähän siihen mahtuu noin toista tuhatta valokuvaa joka aamu kätten alla. Eihän minä nyt jaksa puolta tuntia ja... tuntia rukoilla kenenkään puolesta, mistä minä sen ajan ottaisin. Mutta kun näen jokaiset kasvot ja panen päälle ja siunaan sinuakin ja teitä kaikkia, siunahan minä ja käännä sivuja. Voi sinäkin olet siinä taas ja sitäkin taas. Ja sinunkin asiasi kyllä minä muistan, on porossikorojento. Ja Herra siunatkoon, Herra siunatkoon, Herra siunatkoon. Ja kun on kaikki läpi käyty, niin sitten kun minä suljen sen kirjan, on niin hyvä olo, minä sanon, että Herra, sinä olet huomioinut kaiken ja huomioit jälleen ja tulevaisuudessa. Ja tiedät paremmin kuin minä muistan niin jokaisen tarpeet. Ja Herra muistaa ja Herra vaikuttaa omalla tavallansa. Ja hän siunaa rakkaudessaan ja armossaan, olkoon hänen nimensä kiitetty ja ylistetty. Ja hän rakastaa meitä ihmisiä. Hän rakastaa minun kaltaista ja sinun kaltaista ihmistä. Hän kärsii tavattomasti siitä, jos me teemme jotakin, mikä ei ole hyvää, mikä ei ole oikein. Ja siinä, jos me teemme jotain sellaista, niin täällä on oma tunto, joka muistuttaa kohta. Kyllä se kohta muistuttaa. En minä usko, että kenelläkään on niin paatunut oma tunto, että se ei enää ollenkaan pysty puhumaan. Sellainen henkilö on sitten jo niin kauas mennyt Jumalasta, että se alkaa olla toivoton tapaus. Mutta Herra lähestyy ja hän lähestyessään puhuttelee ja hän puhuttelee niin, että me ymmärrämme. Kun me olemme rukouksessa ja vietämme rukousta ja hiljennymme Herran kasvojen edessä, ei sen tarvitse olla sitä, että kun minä menen polville, niin minun pitää olla aina äänessä. Ja ei enää tule rukoustakaan, kun minä en saa mitään ääntä. Minun pitää oppia kuuntelemaan siinä. Ja kuuntelemaan Herran ääntä. Ensin oma tunto puhuu. Ja se muistuttelee joistakin asioista. Sitten miettii niitä asioita. Ja sanoo, että Herra, sinä tiedät, mistä nyt on kysymys. Puhu Herra, palvelijasi kuulee. Ja sitten Herra alkaa puhua. Tulee sellaista salaista kuiskausta, sanoo joku jotakin, ihan kuin olisi joku sanonut tuossa, tai jostakin niin olisi kuiskattu jotakin. Ja sitten terästäytyy, että puhuuko Herra, tuliko tämä nyt jostain ajatusmaailmasta vai puhuuko Herra todella. Ja sitten yhtäkkiä tajuaa, että totisesti Herra tahtoonkin puhua, hän tahtoo puhua, kuuletko Herran äänen, Herran ääni. Se tulee täältä sydämen temppelistä, hän on täällä. Ja pyhän hengen kautta tahtoo muistuttaa asioista, pysähdyttää meitä, pysähdyttää miettimään, mitä meidän tulisi ajatella, mitä meidän tulisi rukoilla, mitä meidän tulisi todella tuoda hänen eteensä, mitä ehkä olemme unohtaneet. Ja nyt palautuu mieleen, pyhä henki muistuttaa siitä ja siitä ja siitä.
ehkä hyvinkin tärkeä asia on unohtunut, mutta siinä rukouksessa yhtäkkiä joku sanoi jotakin. Herra sanoi. Herra pysähdytti ajattelemaan, kuuntelemaan. Ja kun me opimme kuuntelemaan, opimme olemaan hiljaa hänen edessään. Ja silloin Herra alkaa puhua. Joskus on hyvin vaikea olla hiljaa. Kun on hiljaa jonkun aikaa polvillaan esimerkiksi, niin alkaa uni tulla. No Herra voi puhua unenkin kautta. Antaa tulla unen ja näyttää unessa jotakin ja muistuttaa siinä yhteydessä, kun sinä nukut rukouksen henkeen. Herra vaikuttaa siinäkin tahtomista ja tekemistä ja kuulemista. Ja me saamme katsella vain Herran puolen ja ottaa vastaan sitä, mitä hän meille antaa, mitä hän meille sanoo. Kun minä olin kerran, siitä on kauan aikaa, Kouvolassa vierailemassa, oli kokoussarja. Se oli loppiaisaika ja oli loppiaispäivä, kokous oli kokoussarja. Oliko muistaakseni keskiviikosta sunnuntaihin. Ja tuo loppiaispäivän kokous oli iltakokous suuressa koulurakennuksessa, jossa oli suuri sali ja mahtui paljon kansaa. Ja minä olin ehkä parikymmentä vuotta on aikaa, niin paljon nuorempi mies ja minulla oli hyvä ääni. Ja ei sen ihan kokonaan mennyt vieläkään, kun muistan ottaa lääkkeitä varasti. Oi millainen uskosankari, lääkkeitäkin ottaa. Sanoisin jokaiselle, jos jollekin on lääkäri päällä lääkkeet, älä usko ketään sellaista jumalamiestä, joka tulee sanoa, sinä et parane, koska käytät lääkkeitä. Heidän lääkkeet poini niin parane. Heidän lääkkeet poini niin kuolet nopeammin. No. Mutta jos sinulla on uskohenki, sinä paranet ja sinä saat lääkärille. Nyt minä en aina tarvitakaan lääkärille. Tutkija, voi totisesti, että ei teille voi antaakaan enää näitä lääkkeitä. Nyt se olisi vaarallista naukuttia näitä lääkkeitä. Mutta kun ollaan niin uskovaisia, että kerta kaikkiaan, että ei sinulla uskoa ollenkaan, kun sä käytät vielä niitä pillereitä. Minä käytän pillereitä tänne tullessa tuossa autossa, kun minun eräs sisko tuolta Heinolasta saakka tuli tuomaan tänne ja vie vielä kotiinkin, niin minä sanoin hänelle, että sen verran minä otan täältä laukustani pullon esille, että minä otan taskustani yhden pillerin ja pistän sen suuhun, että minä voin siellä kristillisessä keskuksessa puhua. Ja aika hyvin olen tähän saakka puhunut, mutta nyt alkaa hiukan ääni väsyä. Ja se on lihasväsymys, myöskin ja gravis sairaus. Se on minussa. Ja te, jotka ymmärrätte näitä, niin ymmärrätte paremmin kuin minä, mitä se merkitsee. Mutta minäkin ymmärrän tarpeeksi hyvin. Jos minä en ota niitä pillereitä, niin sitten Jukka Lukka ei puhu. Se alkaa puhua. Mä sanoisin teille jotakin vielä, mutta en mä enää pysty, kun minä unohdin ottaa lääkkeet tänä aamuna. Mutta kun otat yhden pienen pillerin, niin 4 tuntia puhut ihan kirkkaasti. Ajatella, on siinä oikein uskon saarnaaja. Kun pitäisi sanoa, että lääkäriä ei tarvita, lääkkeet menee, ja tarvitaan vain Jeesusta. Niin ei, kun käskee lääkkeitä käyttää. Käyttäkää lääkkeitä, mitkä lääkäri on määrännyt. Ja heittäkää ne heti pois, kun lääkäri sanoo, että ei enää tarvitkaan. Ei se lääkäri anna teille uutta reseptiä, jos Herra on parantanut. Ja kun Herra on parantanut, niin menkää lääkäriin ja sanokaa, nyt minä tunnen olevani terve. No tutkitaan. No totta on, totisesti teille on tapahtunut jotakin. Jukka Rokka saarnasi loppiaisena Kouvolassa. Ja saarnasi kuin leijona, oli ääntä niin kovasti ja tekstikin oli kaikille hyvä. Ja kesken minun saarnan puolen tuntia, kun tulee sinne eteisessä semmoinen suuri etene oli siinä koulussa. Ja siellä eteisessä oli useita järjestysmiehiä. Ja ne tulevat siellä pitävät oikein vastaan monta miestä, yhtä rotevaa miestä, joka työntyy sisälle ja huutaa sieltä ovesta. Että pankaa suu kiinni tuolta rähjääjältä. Kun mies rähjää niin, että koko Kouvolan rauha on mennyt. Ei ole loppias rauhaa, kun yksi ukko huutaa täällä. Tai sanoo ukoksi minua mieheksi. Ja järjestysmies sitten sanoo, menkää nyt pois, älkää tulko häiritsemään. Te rikotte lakia, meillä on oikeus pitää kokouksia täällä. Mutta ei täällä saa räyhätä. Metelin ääni, näet, tuli nyt sieltä temppelistä. Seuraavana päivänä tuli lehti. Se oli lehden päätoimittaja, Kouvolan Sanomien päätoimittaja, ja lehdessä oli juttu.
siellä siinä ja siinä koulussa oli lahkolaisten kokous. Helluntalaiset siellä pitivät semmoista meteliä. Siellä eräs uskon paavi räyhäsi sellaisella äänellä, että koko kauppalalta meni loppiaisrauha. Ja sitten kun minä menin varoittamaan, että ei tällaista saa, tällä tavalla saa kauppalan rauhaa häiritä, niin ne uskon heitokat tarttuvat minun kauluksista ja heittivät minut ulos. Ja sitten seuraavana päivänä oli uskon heitukat allekirjoittaneet ja kirjoittivat selostuksen, mikä todella tapahtui. Miten tämä arvokas päätoimittaja tuli sinne huutamaan ja huusi niin ja räyhäsi siellä, että monen miehen voimalla saatiin hänet lopulta talttumaan, että jolle te lähde pois, niin kutsutaan poliisi. Ja sitten päätoimittaja itse joutui sanoa, että lopetetaan, ei puhuta tästä enää tämän jälkeen. Se uskon paavi olen minä. Se uskon paavi räyhäsi ja kauppala menetti rauhansa. Ja kyllä se on hyvä joskus saada sellainen pyhänenkin voima ja innoitus, että se kuuluu jopa ulos saakka. Ei silloin ollut niin hyviä kuuntelulaitteita, koäänislaitteita kuin nykyisin on. Ja eihän kukaan nyt niitä ulos johdata, niin kuin tuolla pakanakentillä. Me jo pannaan torvet ulkopuolelle, että kaikki kadulla kulkijat liikkuvat, kuulevat, mistä puhutaan ja mitä todella tapahtuu. Mutta me katsomme Herran puoleen ja luotamme hänen rakkautensa, hänen uskollisuutensa, ja hän pitää meistä huolen. Ja hän on luvannut hoitaa meitä ihan loppuun asti, että kun pääsemme perille, niin olemme kotona Herran kirkkaudessa, hänen pyhyydessänsä, hänen armoansa ja hänen suuruuttansa kokemassa. Kun minä olen kertonut täällä mainot joskus, että minun vaimollani on semmoinen vaikea lonkkavika, kun hän kaatui ja lonkkaluu murtui ja sitten se luutui itsestänsä, eikä hän mennyt lääkärien hoitoon, niin siitä on aina ollut tuota kiusaa ja vaivaa. Ja nyt vasta pari päivää sitten, niin viime perjantaina sain sellaisen kiitosaiheen, jossa oli kolme kiitosaihetta siinä yhdessä kirjeessä. Syöpäsairas 9-vuotias poika parani silmän räpäyksessä, kun sai rukousliinan. Ja lääkärien lausunnon mukaan pojasta ei olisi elämää ollut. Ja siinä oli nainen, jolla olivat jo varpaat kuoleutuneet ja jalkaterät kuoleutumassa. Ja häntä hoidettiin siinä ja siinä oli lääkärit ja hoitajat. Ja häntä jollakin tavalla valmistettiin semmoiseen leikkaukseen. Ja yhtäkkiä sinä hetkenä, kun hänestä puhelimessa ilmoitti hänen sukulaisensa ja rukoilimme siinä, että Herra laske kätesi, laske voimasi hänen päällensä, niin lääkärien hämmästyksessä ja hoitajien ihmeeksi hän hyppäsi siitä vuoteesta, juoksi kylpyyn, otti suihkun ja tuli takaisin ja todettiin terveeksi. Jalat olivat parantuneet, kuoliota ei ollut. Että Herra teki tällaisia yllättäviä ihmeitä. Ja minä sanoin, että oi kiitos Jumalalle, kun minun vaimoni kerranne päivänä lähtee kävelemään. Ja minulla on oikein erikoisesti sydämellä vaimoni, että Herra koskettaa häntä, koskettaa hänen sitä sydäntä, kun vuonna 1946 kävimme lääkärissä ja lääkäri sanoi, että missään tapauksessa saa lähteä. Vaimolla on sellainen sydänvika, rytmähäiriö, että hän ei elä siellä eri ilmastossa, te ette saa lähteä. Mutta kun me vain itse päätimme lähteä, niin lääkäri lausunnon annetaan nyt, mutta minä en ota vastuuta. Saatte kuitenkin sen verran sellaisen todistuksen, että saatte viisumit. Ja viisumit saatiin ja tänä päivänä ollaan tässä. Se oli vuonna 1946 ja 1947. Ja tänä päivänä Irjan sydän on ihan samanlainen. Se jyhytka. Ja tuossa vähän seisoo vähän aikaa lepää ja taas lähtee. Rytmihäiriöt ihan mahdottomat ja välillä seisoo. Minunkin pitää kuunnella, nyt taisi Irja lähteä. Ja sitten alkaa taas. Ja taas on kaikki kunnos, kun se vaan tuolla tavalla tekee tuo. Ja teille, täällä on niitä, jotka lääkärit ymmärtävät tällaisia sairauksia, niin te tiedätte, mistä tämä johtuu, mikä vaikeaa se on. Ja miten vaikea tilanne se on hänelle itselleen joka päivä. Mutta vuosikymmenet ovat menneet. Hänkin jo 84 vuotta täyttänyt ja yhä vaan engittää. Ja kun minusta vielä tuntuu, että hän paranee vielä tämä kevään aika. Ja Herra parantaa hänet vielä. Ja on vaan sellainen merkillinen tunne, että Herra tulee ilmestymään. Oikein erikoisella tavalla tulee vielä ilmestymään. Ja minä sitä odotan, sitä rukoilen ja sitä me Herralta pyydämme ja anomme. Ja uskon, että Herra sen varmaankin tekee. Kuule, mä annan tämän sinua, jos et voi kiinnostaa.
kun minä olin semmoinen massarukousten mies, minä olin sanonut ihan rehellisesti, että minä rukoilisin vaikka kuinka monta tuntia ihmisten puolesta, mutta minä en jaksa. Minä en enää ole miehuuden voimissa, vaan minä olen vanhuuden voimissa, mutta pyhä henki on kuitenkin sama. Ja minulla on sellainen usko, että silloin kun rukoillaan, niin tartutaan kiinni siihen rukoukseen ja omistetaan uskon kautta. Herra on voimanne koskettamaan, niin kuin olen aina sanonut täällä, sillä hetkellä sinua, ja kun panet kädesi siihen kohdan, vaikka sydän, niin Herra, sinä olet minun sydämeni parantaja. Niin sillä hetkellä se voi tapahtua. Minä sanon joskus, kun minä panen käteni niin oman ruuminikin päälle, niin se on aivan kuin vaan tähän näin. En minä tee tätä näin, en tule vaan panen näin. Niin silloin alkaa merkillinen värinä käydä. Se värisee kaikki, mikä on siinä alla. Tämä on helppo Jumalan miehen voimaan näyttää. Kato, kerta kaikkea. Ai, ei pysy paikallaan. No, ei se pysy, kun tekee sitä. Ei tämäkään pysy, se heiluu tuossa vaan. Se sanoi, että etkö huomaa ottaa ryyppyä. Kyllä sinä huomaan, kun oikein näytellään. Ihan totisesti, ystävät, veljet ja sisaret, Kristuksen rakastamat, hänen pelastamansa. Jos sinun nimesi on elämän kirjassa, sinä tiedät sen täällä. Sinulla on hengen todistus täällä sydämessä. Ja se sanoo sinun henkesi kanssa, Abba Isä. Ja sinulla on rakastava Isä siellä taivaassa, Abba Isä, joka rakastaa sinua pojassansa Kristuksessa. Ja pojan haavat ovat avoinna, ristiin naulittu, hänen kätensä ja jalkansa ristillä, ne ovat avoinna siunausten virtoja laskemassa. Ja siinä missä me olemme, missä me rukoilemme, siinä hänen kätensä tahtoo koskettaa sinua. Juuri siinä. Olkoon silmä, sokentua silmä tai sokea silmä. Eräällä naisella oli eräällä miehellä oli toinen silmä. Sokea ja toinen sokentumassa, Herra paransi. Ja tällaista voi tapahtua. Siis nyt tällaisessa massarukouksessakin, jos on kysymys kuulosta, näkemisestä, sydämestä, kaulasta, olkavarsista, mistä tahansa ruumiin kohdasta, jos voit panna kätesi päälle, kun rukoillaan, niin pane se. Eikä me olla niin uteliaita, me muut, mehän ollaan uteliaita. Mutta koitetaan panna se uteliaisuus suljettujen silmien taakse. Niin, että en katso, mihin kohtaan se tuo panikään katso. En mä tiennytkään, että tuolla Maijalla on tuossa kohtaa sairaus. Ai, on tuolla Mikolla tollanen, katoa, mihin tuokin käteen se pisti. Oi, totisesti, oi, nythän mulla on kerrottava, kun kotiin menee. Eikö se näin ole, ettei se ole viisasta. Jätetään, pannaan silmät kiinni. Nämä kun on kiinni, niin ei näe, kuka mihin pani kätensä. Eikä anneta uteliaisuuden valtaa. Toivotan sitten, kun minä panen käden tai sinä panet käden, niin sitäkään ei kukaan näe, mutta yksi näkee. Hänen silmänsä ovat avoinna ja hänen silmänsä näkee ja hänen sydämensä tuntee ja hän ottaa vastaan. Hänellä on sairaiden vastaanotto tilaisuus nyt juuri. Ja hän tahtoo laskea kätensä sinun päällesi ja koskettaa sinua, niin kuin veli tunsi täällä alussa. Että joillakin oli sellainen ja sellainen vaiva, ja sitä oli siellä, niin jos olisi sanonut, että paljon muita vaivaa, vaikka minkä verran, niin tehän olisi täyttäneet kaiken tämän ja hillonneet minutkin tänne jalkoihin, ja minä saanut sitten sairasvaunulla pois täältä. Mutta nyt te olette niin rauhallisia, että minäkin pääsin tuosta livahtamaan ulos vielä, ja te vaan istutte niin rauhassa täällä ja olette onnellisia. Ja kun te oikein sydämessä ne pyritte omistamaan, mitä Herra tarjoaa, Herra on voimallinen kätensä kosketuksen antamaan. Ja sinä voit viedä mukaansi sellaisen lahjan, ette ahvistakaan. Kun ajattelet oikein sydämestä, sinä saat olla ihan itsekäs. Kato, hän kuuli meitä täällä, meidän tulee rakastaa lähimmäistämme niin kuin itseään. Siis meidän pitää oikein olla itserakkaita, että me voisimme rakastaa lähimmäistä niin kuin rakastan itseäni. Oikein rakkaasti, koko sydämisesti. Ja nyt minä pyydän nousemaan ylös. Noustaan ylös ja Vasi tulee myös tähän rukoilemaan. Jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii, mistä asiasta tahansa.